taakse päin ui. Hyvä, osakaa kristipöi. Näin, toinen käsi toisiin. Ja sitten ylhäällä vaan. Ja toisiin suuntaan. Vai taas muuta. Sitten ylhäällä. Noin. No, ja voit vielä yhdenkin olla. Hyvä. Hyvä. Joo. Sä meni kauhean vauhtia alas vaan. Sillä lailla rytmitään just noin, ettei... Ei. Hyvä. Levy paikalle. Hyvä. Jari. Hyvä. Hyvä. Hyvä, se oli maksimi. Alas. Hyvä. Hyvä. Oi, hyvä. Noi, hyvin. Ja alas. Hyvä. Oi, pidä. Hyvä. Ja alas. Oi, nyt oli aivan erilainen nosto. Hyvä. Koko jalkapohjalla painopiste, ei varpaille. Nyt meni hyvin. Nyt meni ihan oikein. Hyvä. Hyvä.
Hienosti. Joo. Nyt, joo. Hyvä. No niin. Nyt työnnät lavoille, mihin taakse, kun saat sen. Sinne vielä taimas pitää saa. Sinne. Hyvä. No just, hyvä. Toinen samanlainen. Tiukasti ukko. Aina vaan. Aina vaan. Hyvä. 60. Hyvä. Hyvä. Noi. Hyvä raak. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Hyvä. Se riittää. Hyvä. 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 Alas. Hyvä. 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 Joo. Alas. Joo. Hyvä. Hyvä.
Hyvä. Hienosti. Nyt oli hyvä, ja osti noin. Heittämällä nyt, kun se on lämmitelty. Hyvä. Hyvä. Ja alas. Heti paukusta ylös. Tule, tule. No ja nyt työnnät rintakehä isoksi. Oi. Hyvä. Oi, hyvä. Ja alas. Oi, ylös, hyvä. Oi, joo. Hyvä, hyvä. Ja alas. Panna ylös, panna ylös, panna ylös. Hyvä. Hyvä. Et paina ylös, paina ylös, paina ylös. Hyvä. Ja alas, hyvä.